Tämä on syksyn 2020 päivitys Suomen autolautat ja koronavirussarjaan. Tämän videon tiedot perustuu joulukuun 4. päivän tilanteeseen. Ajantasaiset matkustustiedot kannattaa varmistaa laivayhtiöiltä ja rajaviranomaisilta. Laitan noin linkit vielä tonne videon kuvauskenttään. Heti edellisen kesää koskevan videon jälkeen alkoi tapahtumaa. Reittien peruutuksia, laivan myynti-ilmoitus, mielenkiintoinen keskustelu matkustuskuplasta Suomen sisällä ja jopa karille ajo. Ja sen lisäksi vielä yksi matkustajalaiva joutui tuulen viemäksi. Tämä on Jontsi 73 kanava ja minun nimeni on Joni Sironen. Tervetuloa mukaan. Koronavirus on vaikuttanut todella voimakkaasti Suomen autolautta liikenteeseen. Kun vapaa-ajan matkustusta rajoittaa niin karanteenimääräykset kuin myös taudin pelko. Kesän jälkeen tartunnat on lisääntyneet. Syksyn aikana erinäisiä koronaryppäitä on nähty ympäri Suomea. Tautitilanteen voisi jakaa oikeastaan kahteen osaan. Oli alkusyksy. Ja sitten marraskuun puolivälin jälkeen on lähdetty, näin maallikkona voi sanoa, että rakettimaiseen nousuun. Hallitus kehottaa välttämään tarpeetonta matkustamista ja ihmisten fyysistä tapaamista. Meillähän oli kesällä ilmaantuvuusluku 8, eli maista, joissa tämä luku oli pienempi, sai tulla Suomeen. No tuossa loppukesästä ja syksyn aikana raja muutettiin 25 tapaukseen 100 000 ihmistä kohden, mutta Euroopassa ja maailmalla jyllää nyt tauti niin pahasti, että Ranskassakin taitaa olla tällä hetkellä ilmaantuvuus 400 ja pääkaupunkiseudulle 195. Käyttöön on otettu myös liikennevalomalli, jonka pitäisi helpottaa päätöstä omaehtoiseen karanteeniin jäämisestä palatessa ulkomailta Suomeen. Nämä karanteenin käytännöthän eivät koske työmatkaliikennettä ja rajayhteistöjen kanssakäymistä. Tällä hetkellä se liikennevalomalli näyttää kyllä kovin yksipuoliselta. Jokaisella on oikeus lähteä Suomesta. Ja kaikilla Suomen kansalaisilla on myös oikeus palata Suomeen perustuslain 9. pykälän mukaan. Jos nyt ihan välttämättä haluaa lähteä matkalle, niin kannattaa myös tietenkin ottaa huomioon ne kohdemaan karanteenin käytännöt. Ne voi erota paljonkin Suomesta. Riskimaista Suomeen palatessa kehotetaan jäämään omaehtoiseen karanteeniin. Aluksihan se oli 14 vuorokautta, mutta nyt sitä on lyhennetty 10 vuorokauteen. Vaihtoehto karanteenin lyhentämiseksi on käydä koronatestissä, joita pitää tehdä 2. Laitan linkin tänne videon kuvauskenttään niistä koronatestikäytännöistä. Syksyn aikana edelleen etätyöskentelyä suositeltiin, mutta kouluissa oli lähiopetus. Nyt marraskuun lopussa Uusimaa, kun siirtyi tähän leviämisvaiheeseen, niin toisen asteen koulutus siirtyi etäopetukseen. Samoin yli 10 hengen tapahtumat kiellettiin, eikä yksityisiä tilaisuuksia suositella järjestettäväksi. Virohallitus on määrännyt maskipakon julkisiin tiloihin ja liikennevälineisiin. Tämän kautta Tallink-Silja aluksille tuli maskipakko. Ravintoloille on palannut varhennetut sulkemisajat. Nyt otetaan kuitenkin huomioon ravintolan tyyppi, onko se ruokaravintola vai ihan pelkkä juottola. Ensimmäinen koronarokote on saatu valmiiksi ja sen jakelu alkaa Suomessa noin kuin vuoden vaihteessa 2021. Ensin rokotetaan hoitohenkilökunta, sen jälkeen riskiryhmäläiset ja sen jälkeen muu kansa. Koronarokote on Suomessa ilmainen kansalaisille. Heikentynyt taloudellinen tilanne on ajanut varustamot edelleen henkilöstöjärjestelyihin ja irtisanomisiin syksyn aikana. Eckerö-konserni on irtisanonut 11 henkeä ja muuttanut osan toimista osa-aikaiseksi. Viking Linella neuvottelut on koskeneet yhtiön koko 570 hengen maahenkilöstöä Suomessa, Ruotsissa, Virossa ja Ahvenanmaalla. Henkilöstövähennys on yhteensä 180 virkaa.
Lisäksi noin 70 työntekijälle tarjottiin uusia työtehtäviä ja työehtoja. Henkilöstövähennysten lisäksi suuri osa Viking Linen maa- ja merihenkilöstöstä on edelleen lomautettuna osa-aikaisesti tai kokonaan. Meripuolella Ruotsin lipualla purehtivalla Viking Cinderellalla MBL-neuvottelut päättyi lokakuussa, minkä seurauksena vähennettiin 76 virkaa. Osalle heistä voidaan tarjota töitä muissa tehtävissä. Viron lipualla purehtivalla Viking Expressillä henkilöstön vähentämistä koskevat neuvottelut on päättyneet ja niiden seurauksena vähennetään 56 virkaa. Tallink Silja aloitti lokakuussa YT-neuvottelut 120 hengen vähentämisestä ja lomautusten jatkamisesta Suomessa. Ne saatiin päätökseen marraskuun lopussa ja irtisanottavaksi joutui noin 100 työntekijää. Merenkulkuun liittyen on kuitenkin jotain positiivistakin kerrottavaa Suomen osalta. Helsinki Shipyard varmisti syksyllä kolmannen luksustutkimusmatkaristeilijän valmistamisesta Svan Helnik -varustamolle. Ensimmäinen aluksista SH Minervan luovutus pitäisi tapahtua jo vuoden kuluttua elokuussa 2021. Tämä 115 metriä pitkä ja 23 metriä leveä loistoristeilijällä on 120 hengen miehistö ja se kuljettaa 152 matkustajaa. Sitten jo lähes perinteiseen tapaan lähdetään käymään läpi reittejä ja niillä liikennöiviä laivoja täältä kotikaupungistani Helsingistä käsin. Normaalisti olympiaterminaalit liikennöidään Tukholmaa, mutta kuten kesällä, niin liikenne on keskeytyksessä. Tallink Silja on nyt ilmoittanut, että liikenne jatkuisi näillä näkymin huhtikuun 2. päivä 2021. Silja Serenade aloitti kesällä liikenteen olympiaterminaalilta Riikaan. Syksyllä laivaksi muuttui Baltic Queen ja lähtösatamaksi Helsingin länsisataman länsiterminaali T1. Syksyllä Suomen koronatilanteen huonontuessa liikenne Latviaan lopetettiin. Nyt Silja Serenade leputtaa Turussa ja Baltic Queen Tallinnassa. Silja Serenaden parina Helsingin-Tukholman reitillä seilaava Silja Symphony oli omassa matkustuskuplassaan Ruotsissa. Se kuljetti matkailijoita syksyaikana sekä Visbyyn että Härnösandiin, joka on noin 350 kilometriä Tukholmasta pohjoiseen, suunnilleen Vaasan korkeudella. Tällä hetkellä Silja Symphony leputtaa Tukholmassa. Syksyllä ilmoille heiteltiin ajatus, olisiko Suomessa mahdollista järjestää Suomen sisäisiä risteilyjä, esimerkiksi Kemiin. Tallink otti ajatuksesta kopia ja selvitteli asiaa. Valitettavasti etäisyys yli 1000 kilometriä Helsingistä meriteitse ja siitä johtuva matka-aika sekä mahdolliset talviajan jääolosuhteet sekä vastaanottosataman valmius ja kulkuyhteydet kaupunkiin mietitytti. Tallink Silja ei aio aloittaa risteilyitä Kemiin. Viking Line ei ole vielä ilmoittanut lopullista kantaansa. Helsingissä Viking Line liikennöi Katajanokan terminaalilta. Heilläkin on Helsinki-Tukholman liikenne keskeytyksessä ainakin maaliskuun 28. päivää 2021. Pianonen uutispommi tipahti elokuun lopussa, kun selvisi, että Viking Mariella on laivamiklari Clarksonin listalla myynnissä. Viking Linen tiedotusjohtaja Johanna Boyer-Svenström kertoi Iltalehdelle, että Mariella on laivamiklarin listalla markkinatilanteen peilaamiseksi. Tällä hetkellä Mariella leputtaa Mariahaminan satamassa. Viking Gabriella teki erikoisristelyä kesäajan Ahvenanmaalle, jonka jälkeen se siirtyi Helsinki-Tallinnan reitille. Syksyn aikana alus kävi tekemässä vielä elonkorjuun ristelyn Mariahaminaan. 20. syyskuuta Turku-Tukholma-linjalla Viking Amorella ajoi karille Ahvenanmaalla. Viking Gabriella siirrettiin reitille tuuraamaan. Amorellan palattuun reitille 4. marraskuuta jäi Gabriella pois liikenteestä, mutta pääsi tuuraushommiin myöhemmin uudelleen. Itse onnettomuudesta tuonnempana lisää. Viking Express liikennöi Helsingin ja Tallinnan väliin, tehden useamman matkan päivässä. Sitten Helsingin länsisatamaan, länsiterminaali T1. Kesällä sieltä aloitti liikennöinnin Tallink Silja Europa, joka palasi tekemään 22 tunnin risteilyjä. Syyskuussa Euroopan liikenne lopetettiin
ja se on leputtamassa Tallinnassa. Mielenkiintoinen järjestely koettiin syyskuussa, kun Eurooppa avattiin viikonlopuksi Tallinnan satamassa ostosmatkailijoille ja ravintolassa kävijöille. Tänä aikana myytiin varastoja tyhjäksi. Ostosviikonloppuun osallistuminen vaati ennakkoilmoittautumista. Ehkä ei suomalaisittain sillä Euroopassa niin paljon imua, mutta mitä jos Länsisatamaan parkkeeraisikin joku 300-metrinen Karibian risteilijä, niin ihmistähän saattaisi maksaa sisäänpääsystä ihan vaan kattelemaan sitä. Tai oikeastaan niin on tehnytkin, kun risteilyä myyvät matkatoimistot on tarjonneet tutustumiskäyntöjä aluksille. Mulla on kyllä kelvannut pienemmätkin paatit. Kesän myötä länsiterminaali T1:stä liikennöi Victoria ensimmäinen Helsingistä Tallinnaan. Sillä Euroopan liikenteen loputtuu muutettiin Victoria ensimmäinen yön yli risteilijäksi termillä karanteenivapaa risteily. Tallinnan vierailulla aluksesta ei pääse maihin eikä maista laivaa. Suomeen palatessa kuitenkin joutuu jonottamaan rajatarkastuksessa. Victoria ensimmäinen teki myös erikoisristeily Ahvenanmaalle elonkorjuujuhliin. Syksyn myötä risteilyt keskitettiin viikonlopuille. Ja just tulleen tiedon mukaan risteilyt loppuu kokonaan 1. tammikuuta 2021. Helsingin länsisataman länsiterminaali T2:sta liikennöi shuttle-alukset Tallinnaan. Syksyllä Eckerö Linen Finlandialla oli sunnuntaista perjantaihin 3 ja lauantaisi 2 lähtöä Tallinnaan. Länsiterminaali T2:sta liikennöi myös Tallink-Siljan Star Tallinnaan. Sen viikonloppulähtöjä vähennettiin syksyllä. Marraskuun lopussa Traficom asetti liikennöintivelvoitteet Tallink-Siljalle ja Viking Linelle, jonka myötä liikennöintiä tuetaan ja Tallink-Starin viikonloppulähdöt palautettiin normaaleiksi. Tallinkin Megastar liikennöi länsiterminaali T2:sta normaalisti. Virohallituksen päätöksellä sekä Starilla että Megastarilla on maskin käyttöpakko. Sitten tänne Helsingin Vuosaaren tavarasatamaan. Täältähän liikennöi rahtilaivojen lisäksi myös matkustajia kuljettavia Ropax-aluksia. Tallink-Silja Ropax-alus Sea Windi ei edelleenkään ota automatkailijoita vastaan, vaan keskittyy rahdikuljettamiseen. Eckerö Linen Ropax-alus Finbu Cargo liikennöi myös Tallinnan Muugan satamaan. Finbu Cargolle on rakennettu Muugaan oma laituri. Rakennustöiden vuoksi aiemmin viikonlopun liikenne Finbu Cargo-osalta ohjattiin Tallinnan vanhaan satamaan. Marraskuun alusta kaikki liikenne hoituu Muugan kautta. Rahtikuljetusten kannalta suotuisimmille päiville maanantaista keskiviikkoon on voitu lisätä jopa uusia lähtöjä. Finlinesilla Vuosaaresta Saksan Travemündeä liikennöi Finlady, Finmade ja Finstar. Matkustajan oma tehtävä on selvittää maahantuloedellytykset näin korona-aikana. Nyt kun tässä on käyty Ropax-aluksia läpi, niin kerrotaan vielä tuosta Hanko-Paldiski-tilanteesta. Aiemmin kesällä Tallink osti DFDS-linjalla liikennöille Seirol-aluksen ja siirsi sen Paldiski-Kapellskär-linjalle. DFDS-alusta tuli korvaamaan Hangon reitille Patria Seaways. Valitettavasti tavara- ja matkustajaliikenteen riittämättömän kysynnän vuoksi DFDS sulki Hanko-Paldiski-laivareitin 30.2020 alkaen. Heinäkuun alussa koettiin Turussa laivaliikenteessä poikkeuksellisia hetkiä, kun Turku-Ahvenanmaa-Tallinnan reitti otettiin käyttöön Baltic Queen-aluksella. Se osoittautui niin suosituksi, että sille suunniteltiin jatko aina maaliskuulle 2021 saakka. Valitettavasti tämäkin reitti loppui äkillisesti syyskuussa 2020. Silja Linen Turun linjaliikenteen alukset jatkaa normaali aikataulun mukaisesti. Aamuvuoron Galaxy ja iltavuoro Baltic Princess käyvät päiväaikaa vierailulla Maarianhaminassa ja yöllä Longnesissa. Silja Line lopetti lipunmyynnin Tukholmasta lähteville Baltic Princessin vuoroille jo kesällä. Myös Viking Line jatkoi liikennöintiin normaalisti Turku-Ahvenanmaa-Tukholma-reitillä. Eli Viking Grace ja Viking Amorella vierailee päiväaikaan Maarianhaminassa ja yöaikaa kulkevat Longnesin kautta.
Vikingin Amorella ajo Karille sunnuntaina 20. syyskuuta noin kello 12.35 Ahvenanmaan itäpuolella Östra Julgrundin kupeessa. Pohjakosketuksen jälkeen alus ajoi tarkoituksella Järsöön matalikolle tilanteen vakauttamiseksi. Aluksella oli onnettomuushetkellä 281 ihmistä, josta 207 oli matkustajia. Onnettomuus ei aiheuttanut henkilövahinkoja. Paikalle hälytettiin lukuisia pintayksiköitä sekä molemmat Etelä-Suomen meripelastuskopterit sekä valvontalentokone. Aluksen päällikkö päätti evakuoida kaikki matkustajat sekä osa henkilökunnasta. Noin kello 15.40 ensimmäiset 30 ihmistä evakuoitiin Amorellalta ja heidät kuljetettiin Longnessiin. Evakuoitujen kokoamiskeskus perustettiin lähelle Longnessin satamaa. Evakuoitujen kokoamiskeskukset on etukäteen valmisteltu osana merivartiostojen suuronnettomuussuunnitelmia. Evakuoitujen kokoamiskeskuksessa terveydenhuollon viranomaiset sekä Suomen Punainen Risti vastaanottaa evakoidut ja varmistaa heidän fyysisen ja henkisen tilan. Tämän jälkeen varustamo hoitaa jatkokuljetukset ja majoitukset sekä muut tarvittavat toimenpiteet. Keli tapahtuman hetkellä oli hyvä, aluksesta ei vuotanut öljyä. Onnettomuuden syystä ei ollut tietoa. Myöhemmin osittain väylältä löytyy lohkare, joka oli ilmeisesti liikkunut Karille-ajon seurauksena. Lohkare räjäytettiin lokakuun puolivälissä. Alus sirrotettiin pohjamudasta ja se hinattiin keskiviikkona 23. päivä syyskuuta läheiseen Longnessin satamaan, jossa aluksen lasti yli 40 henkilöautoa ja 49 rekkaa tai muuta kuljetusyksikköä purettiin. Pienoinen polemiikki saatiin aikaiseksi. Pelastusyhtiö jouduttuu vaatimaan kuljetusyhtiöiltä takuumaksuja pelastustöistä koituneiden kustannusten kattamiseksi. Ajoneuvot ja lasti oli panttina Longnessin satamassa. Monelle kuljetusyhtiölle tämä käytäntö saattoi tulla uutena, kun normaalisti asiat hoituu vakuutusyhtiöiden välillä. Onneksi Viking Line sitoutui ottamaan vastuu takuumaksuista, jolloin tilanne purkaantui. Seuraavana päivänä torstaina 24. päivä syyskuuta alus hinattiin Naantalin korjaustelakalle. Aluksen vierailu korjaustelakalla venyi, kun tammikuulle suunniteltuja huoltotöitä aikaistettiin jo tehtäväksi samalla, kun alus oli korjaustelakalla. Karille-ajon yhteydessä alukseen päässyt vesi oli aiheuttanut yhdessä huoneessa sähkölaitteille vaurioita, joten ne piti vaihtaa. Onnettomuustutkintakeskus julkaisi 25. marraskuuta väliraportin onnettomuuteen johtuneesta syystä. Amorellan tehonsäätölaitteistossa ilmenneen teknisen vian seurauksena oikean potkurin lapakulmat siirtyivät itsestään täyden peruutuksen asentoon aluksen lähestyessä Julgrundin kapeikkoa. Komentosillalla huomattiin aluksen normaalista poikkeava käytös ja siihen reagoitiin välittömästi. Alus kuitenkin jatkoi kääntymistä oikealle kohti väyläalueen reunaa, mikä johti ensimmäiseen pohjakosketukseen Julgrundin kaakkoispuolella. Koska aluksen keulasyväys lisääntyi ja aluksella oli kallistuma oikealle, päällikkö päätti ajaa aluksen Järsönsaaren rantaan tilanteen vakauttamiseksi. Kreisi joutui onnettomuuteen aivan Maarianhaminan sataman edustalla 21. marraskuuta 2020. Puuskissa 27 metriä sekunnissa puhaltanut myrskytuuli pääsi painamaan aluksen Lotsbergin parkkipaikan tuntumaan aluksen tehdessä käännöstä satamaan tuloa varten. Laivalla oli tapahtuman hetkellä 331 matkustajaa ja 98 miehistön jäsentä. Aluksen vauriot tutkittiin, jonka jälkeen se hinattiin seuraavana yönä Maarianhaminan satamaan, johon se kiinnittyy 3.40 yöllä.
Vicky Gracen vauriot tutkittiin vielä toistamiseen ja se sai luvan jatkaa matkaa matkustajineen Turkuun sunnuntai-iltapäivänä hieman yhden jälkeen. Alus saapui Turkuun 8:00 sunnuntai-iltana. Tiistaina alus siirtyi Turusta Naantali korjaustelakalle, jossa korjattiin aluksen vaurioitunut potkuri ja samalla suoritettiin muita huoltotoimenpiteitä, jotka olivat ajankohtaisia. Alus palasi liikenteeseen seuraavana sunnuntaina. Sitten Vikingin Rosellasta. Vikingin Rosella jatkaa liikennöintiä harvennetuin vuorovälein tehden 1-2 matkaa päivässä Kapellskär-Mariehamina välillä. Vikingin Cinderella teki yön yli kestäviä viihderisteilyjä Tukholmasta Ahvenanmaalle torstaista maanantaihin. Koronatilanteen huononnuttuun risteilyt keskeytettiin 19. marraskuuta lähtien ainakin 3. helmikuuta saakka. Eekkerö-linjen yhtiön MS Eekkerö jatkaa liikennöintiä Eekkerön ja Ruotsin Grislehamnin välillä. Alus kulkee väliin 2-3 kertaa päivässä. Naantalista Longnesin kautta Kapellskäriin kulkee Finnlinesin, Finnswan ja Finnfellow-alukset. Sitten Vaasaa ja Vaasa-Linen Vaasa Express. Vaasa Express jatkaa liikennettä Vaasan ja Uumajan välillä tehden 2-3 ylitystä päivässä. Vaasa Expressin korvaavan Aura Botnian vesilelasku tapahtui syyskuussa Raumalla ja sen pitäisi tulla liikenteeseen keväällä 2021. Sitten vielä lähialueesta. Tallinnan ja Tukholman välinen liikennehän oli keskeytyksessä kesäajan ja nyt syksyllä sitä on alettu palauttelemaan. Victoria ensimmäinen on tehnyt 1 viikkovuoroa Tallinnan ja Tukholman välillä. Virosta on päässyt Ruotsiin myös Paldiskin kautta. Isabelle oli avustamassa liikennettä Regalstarin rinnalla, kun ropaksalus Sailor vikaantui. Isabelle lopetti reitillä syksyaikana ja liikennettä hoidetaan nyt Regalstarin voimin. Myös DFDS-ropaksalukset on liikennöineet Paldiskin ja Kapellskärin välillä. Myös Riika-Tukholman liikenne on ollut keskeytyksissä. Linja on palauteltu myös marraskuun alusta. Victoria ensimmäisestä on tullut Itämeren työhevonen. Viikonloppuisin se kuljettaa suomalaisia viihderisteilylle. Viikolla se hoitaa niin Tallinnan ja Tukholman välisen liikenteen kuin myös Tukholman ja Riian välisen liikenteen. Nyt joulukuun alussa tuli kuitenkin ilmoitus, että edellä mainitut linjat, kuten myös Helsingin viihderisteilyt, keskeytetään. Valitettavasti koronatilanne on lähtenyt pahenemaan syksyn saapuessa, kuten kesällä pelättiinkin, ja tämä kurjimus vaan jatkuu. Pitkässä juoksussa kuitenkin rokotteesta tulee olemaan apua. Muistetaan edelleen pestä niitä käsiä, yskitään hihaan, pidetään riittävää turvaväliin muihin ihmisiin ja tarvittaessa kasvomaskeja, niin ollaan ainakin jokainen omalta osaltamme estämässä tämän taudin leviämistä. Pitäkää itsestänne huolta ja jos tykkäsitte tästä videosta, niin laittakaa peukkuu ylös tuolta alareunasta. Kiitoksia, näkemiin.